Joo, terve vaan. Eli tää mun videobloggaamisjuttuhan lähti. Aha. Jää nyt zoomin päälle, kun koitin vähän kuvata eilen illan parvekkeelta naapuriemmeltä. Eli tää mun videobloggaamisjuttuhan lähti siitä liikkeelle, että mä oon Suomen kovempia hardcore gamereita. Ja ihmisillä tuntuu olla jotenkin semmonen kaipuu tai halu niinku nähdä, että mitä tää hardcore gamer elämästä oikein pitää sisällään. Ja monilla on semmonen väärä käsitys, että hardcore pelaaminen niinku se on pelkkiä kauniita cosplay-naisia, laneja ja sitten energiajuomilla läträämistä, että eihän sitä ole. Ei se sitä ole. Ja mä nyt sitten kuvasin tuossa viime viikolla jo vähän matskua ja pistin YouTubeen. Ja jos me nyt pilkastas tuo, kuinka ihmiset on tykännyt ja ottanut vastaan näin videon. Varmasti hyvää matskua. Nokkaa! Joo, terve teille vaan sinne kaikille. Eli eilen mulla tuli semmonen idea, että mä postaan videon, missä mä kysyn teiltä, että mitä te haluatte tietää musta tai hardcore gamerin elämästä ylipäätänsä. Ja mä pyysin teitä laittamaan kommenttia siihen videolle, että mitä te haluatte tietää. Ja nyt sitten käydään katsomassa, että mitä kaikkea te haluatte tietää. Yes. Ja ensimmäinen kommentti. Sä oot kyllä hikinen läski. Toinen kommentti. Sä et tuu ikää kyllä saamaan naista. Siis, eihän nää oo mitään kysymyksiä. Nyt täältä löytyy sitten kunnon kysymys. Pixel Angel 375 kysyy seuraavaa. Että mikä on sun energiajuon merkis? Ja mä voin sanoa, että se on Ed. Se on Ed. Ja seuraava kommentti tulee Graphics 497:lta. Mitenkä Samuli Edelman on noin taas lihoin? Joo, terve vaan sinne kaikille taas. Tänään on niinkin erikoinen päivä, että mä oon saanut mun historian ensimmäisen lahjoituspaketin katsojalta. Ja kiitokset lähtee Pihlajamäki Mikko Alavus. Ja nyt sitten katsotaan, että mitä paketti on syönyt. Vähän jälkeen. Mitä lahjoisen lähtenyt kalalle? Käytetyt kalasarit.